Meri on hyppinyt kaikki ladot. Meriä vaan hyppeli siellä heinäkasassa. Minä olin niin pieni, kun ollaan ne 6 vuotta. Kun olen ollut luonteeltani niin sellainen hiljainen ja ujokin ja arkakin. Ja sitten olen ajatellut nyt, että kun on tällaisia kokemuksia, niin että sairauskin voi vahvistaa. Mun sairastuminen alkoi vuonna 2004. Silloin lääkäri soitti ja kertoi, että kyseessä on syöpä, pahanlaatuinen, aggressiivinen, 4. asteen syöpä. Ja se oli rintasyöpä. Ja se oli kyllä sellainen hetki, että silloin maailma romahti. Tuntui karmelta, kun mun isä oli kuollut syöpään 50-vuotiaana. Ja sitten yksi mun parhaista ystävistä oli kuollut syöpään myöskin. Niin silloin mä ajattelin, että se on minun lähtö nyt. Ja se oli kesäkuun alkua, kun mä sairastun. Ja sitten Oksissa oli silloin kesälomat pyörimillä lääkäreillä, niin mä joudun odottamaan sitten 1,5 kuukautta, että ennen kuin pääsen sinne leikkaukseen. Sitten leikkauksen jälkeen alkoi ne sytöstatihoidot. Ne oli mulle tosi rankkoja. Tuli päälle sädehoito. Se ei tuntunut sitten hoitona niin pahalta ja sieltä sädehoitoreissulta jäi kyllä ystäviäkin sitten, että joilta sai sitten sitä vertaistukea. Tälle oli se uutta, että minä sain sen ventipressin. Joo. Kotiin. Miltä se tuntuu se? No kyllä, se on kyllä ollut ihan mukavaa, että ihme hyvin se sitten kuitenkin sopiikin sitten. Katsotaanpa tuota. Niin viimeksi oli nämä tosiaan ihan viitealueella. Saiko sinä vastaukset itselle sitten näistä kilpirauhaskokkeista? Saiko sen ihan... En mä silloin saanut. Hirveän hyviä tuloksia silloin on saatu. Niin. Se on silloin kätevä, että kelle se vain passaa. Kaikillehän se ei sovi. Niin. Joillekin tulee huonoa oloa ja eikä se toimi sillä tavalla. Viimeksi on pantu tuota vasemmalle puolelle, niin laitetaan nyt sitten oikealle puolelle. Mä laitan lääkkeen tuota. Tästä kukasi tuo, mutta minä etsin Merja. Merja se on, niin. Joo. Mulla on just 1,5 ikää, että minä olen 50. Niin. Tämmöistä kirjalaamassa tämä elämä on, että ei ole aina ihan ruusilla, punaisia ruusilla. Niin, että vähän sitä elämän kirjoa siinä sitten. Niin. Sitten mä menin töihin takaisin. Sitten 1,5 vuoden jälkeen niin tuli kipuja tuonne lapaluiden väliin. Sitten otettiin kuvia tuosta selkärangasta ja ensin katsottiin, että sieltä ei löydy mitään. Ja no sitten sattui kävelemään ylilääkäri niiden minun kuvien ohi. Sieltä soitettiin, että pian on takaisin, että täältä on löytynyt. Otettiin siellä tarkemmat kuvat, niin näkyy, että siellä oli selkärangassa oli
etäpesäke siitä rintasyövästä. Ja se syövä oli murtanut sellaisen yhden nikaman. Siinä sitten oli vaarana, että halvaantuu. Se oli karmea tilanne sitten, kun illalla alkoi nukkumaan ennen sitä leikkausta. Kun ei tiennyt, että liikkuuko aamulla enää mitään muuta kuin silmä. Niin, vaan mentiin taas eteenpäin. Sitten meni 6 vuotta välissä. Ja minä kulin noissa kontrolleissa. Sitten taas kerran istuin siellä huoneessa tutkimuksessa, pienessä pukukopissa. Niin hoitaja tuli sanomaan, että otetaanpa uudet kuvat ja suurennus. Ja sitten sieltä löytyi toisesta rinnasta rintasyöpä. Se oli taas oli sitten leikkaus edessä. Ja sitten kun sain noin sytostatit seuraavat, niin oli mulle kyllä niin taas järkyttävä kokemus. Että minua niin oli sitten semmoinen, että tuohon luusyöpään oli keksitty semmoinen täsmälääke. Sitä sain sitten semmoinen tiputuksena kerran kuukaudessa. Ja se on varmaan sitten auttanut siihen, että siihen ei luusta ole tullut vielä ainakaan mitään uutta. Meillähän on 3 lasta ja 2 tyttöä ja 1 poika. He ovat syntyneet 3 vuoden välein. Mulle on aina nuo lapset ollut tosi tärkeitä, että he ovat minua halalleet ja tukeneet ja aina kun on lähtenyt sairaalaan tai tullut sieltä, niin saanut niitä halauksia. Toinen asia sitten on tämä mun mies, että miten se on tähän suhtautunut, tähän mun sairauteen. Että sieltä on tullut aina kyllä rakkautta ja tukea, että se ei muuta, niin kädestä on pitänyt ja sanonut, että kestä vielä hetki. Ja se on kyllä ollut tärkeä tuki. Minulla lapsia on nyt 4, niin he ovat myös kyllä sellainen iloinen asia, josta mä saan paljon energiaa ja näitä ihania tunteita. Minulle ystävien tuki on ollut tärkeää ja minulla on paljon ystäviä. Heitä on saanut kyllä paljon sitten soittoja aina, kun on ollut vaikeita. Ja he ovat kuunnelleet ja kannustaneet. Ja monet sitten on just sellaisia, että ovat keksineet kaikkia muut kivaa tekemistä. Et sen avulla on sitten saanut ajatuksia pois näistä huonoista asioista. Se on niin kuin ollut mukava huomata, että he eivät ole jättänyt minua. Tällä loppuna vankilaiskut ja silläkin loppu vankilaiskut. Vankilaisku! Ai, punata! Ai, ei osaksi. Kukkonen! Kuka minä? Toinen. Kari. Kukkonen! Oli tämä alava yläasteella, se oli tapetut välitunnelle jonkun kanssa. Niin
sitten se opettaja tullut väliin. Se ei ollut nähnyt, mutta jotkut sanoivat, että se Osku ja se joku toinen poika paini. Niin Osku, se oli kysynyt, että kenenkä sinä paino. Se oli yksi. No eikä se sitten voi jälkituntiin antaa itseensä pieksen. Mä panin joku sinun hittikin puhuta. Me ei nyt jäädä hiittää, mutta kokeilla. Kiitos! Kiitos ja kiitos! Monet ajattelee silleen, että niinku rintasyöpääkin, että siitä ei voi puhua. Ja syöpä yleensäkin on ollut sellainen, että sitä on vähän niinku hävetty ja piiloteltu. Niin minä olen sitten ajatellut sen niin päin, että mitä enemmän siitä puhuu, niin sen helpompi on itselle. Pitää se positiivinen mieli. Pitää, että se tuo sitten sellaista iloa niin kuin joka päivään. Että osaa nauttia sitten niistä pienistä iloisista asioista. Nyt tietää sitten, että elämässä on tärkeää se, että on tässä hetkessä sitten se, että muistaa sanoa sen kaiken hyvän toisille. Että se rakkaus tuottaa sitä rakkautta. Lisää.